On taas se aika vuodesta, että Suomen tiedekustantajien liitto palkitsee vuoden tiedeeditorin. Palkinto on tunnustus ansioituneesta työstä kotimaisen tiedekustannus- ja tiedejulkaisemistyön hyväksi. Palkinto annetaan yhdelle editorille kerrallaan, mutta sen merkitys on tätä laajempi. Palkinnolla Suomen tiedekustantajien liitto haluaa pitää esillä sitä korvaamatonta työtä, jota tieteen editorit tekevät tieteen laadunvarmistuksen ja tiedejulkaisuiden saavutettavuuden ja luettavuuden hyväksi. Arvostuksen tärkeyttä korostaa se, että Suomessa tätä työtä tehdään usein pyyteettömästi oman työn ohella ja jopa kokonaan vastikkeetta. Ja kaiken lisäksi se on itse aika lailla opeteltava tehden joskus kantapään kautta. Vuoden tiedeeditoripalkinto on suuruudeltaan 5 000 € ja varat siihen tulevat tekijänoikeusjärjestö Kopioston keräämistä tiedejulkaisuiden käyttökorvauksista. Palkinnosta päättää Suomen tiedekustantajien liiton hallitus, jolle yleisö voi halutessaan ehdottaa palkittavia. Pian palkittavasta vuoden tiedeeditorista toimittajakollegat kirjoittavat ehdotuksessaan muun muassa näin. Hänen kommenttejaan on ilo saada, sillä niistä näkyy perehtyneisyys itse tekstiin ja sen päämääriin sekä loistava kielitaju. Vuoden 2025 vuoden tiedeeditoripalkinnon saa Jaakko Belt, Niin et näin -lehden vastaava päätoimittaja. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Palkintoperusteissa huomiota kiinnitti taitosi antaa kriittistä palautetta niin, että se herättää vastaanottajassa iloa. Taustasi on filosofiassa. Millaiseen filosofiaan perustuu ilahduttavan kriittisen palautteen antaminen? No ehkäpä se perustuu ensinnäkin siihen, että tunnistetaan sen tekstin yhteinen pyrkimys, että sekä kirjoittaja että editori sitten koettaa nähdä, mitä se teksti yrittää tehdä ja työskentelee yhdessä sitten sen eteen, että se lähtee siitä ajatuksesta, että tässä kumpikin on ikään kuin omalta tontiltaan koettaa parantaa yhdessä sitä tekstiä. Ja tietenkin ylipäänsä siihen ajatukseen, että kritiikin tehtävä on eritellä, punnita, arvioida, ottaa huomaamaan, mitä siinä on vielä parannettavaa ja millä tavalla sitä voitaisiin parantaa. Ja jos pystyy tunnistamaan sen tekstin päämäärät ja tekstilajit ja mitä kirjoittaja siinä yrittänyt tehdä, niin sen kritiikinkin voi muotoilla sillä tavalla, että se toinen sen oivaltaa ja antaa sellaisia ehdotuksia, että ne aidosti parantaa sitä tekstiä, jolloin siitä tulee toivon mukaan kaikille sitten iloisempi mieli. Palkintoperusteissa ja myös ehdotuksissa nostetaan sitten esille myös se näkemyksesi, että ei pidä kirjoittaa vain vaikeistakaan asioista pelkästään spesialisteille, vaan kaikki on muotoiltavissa myös laajemmalle yleisölle, joka saa siitä sitten ruutia omaan ajatteluunsa ja asiat etenevät tästä. Ja argumentteja on koeteltava julkisesti tai sitten kirjoittaa johonkin niin, että näin -lehden pääkirjoitukseen. Miksi sä pidät tärkeänä näitä asioita? No ensinnäkin tietenkin se, että teksti olisi mahdollisimman lähestyttävä muillekin yleisölle, sille ihan kapeimmalle asiantuntijaporukalle. Yleensä lähes kaikkia tekstejä voi, jos ei täysin yleistajustaan, niin selkeyttää sillä tavalla, että ne vaikeammat termit tai eksaktimmat asiat siellä sit pystyy ainakin kehystämään sillä tavalla, että se on lähestyttävissä muillekin kuin niille, jotka tuntee sitä asiaa valmiiksi. Se on olennainen osa omaa semmoista tekstin editoimisen pyrintöä, että se avautuu laajemmalle yleisölle se teksti. Ja mitä tulee sitten tähän kriittiseen koetteluun, niin ehkä sitä voi ajatella niin, että tieteellisissä teksteissä nyt saattaa olla vertaisarviointiprosessi takana, jos puhutaan tutkimusartikkeleista tai vähintäänkin sitten toimituksen sisäinen tekstin argumenttien pätevyyden koettelu ja ikään kuin sisällöllisten kysymysten koettelu, mutta se lopullinen tekstin arvon punninta ja siinä esitettyjen asioiden punninta kuitenkin tapahtuu vasta julkisessa keskustelussa. Ja siksikin se pitää olla mahdollisimman lähestyttävä se teksti, että mahdollisimman monet ihmiset pystyy sitten omalta kantiltaan siihen tutustua ja kommentoida sitä tekstejä ja tulee näin esiin sellaisiakin näkökulmia, joita kirjoittaja tai toimittajat tai vertaisarvioijat ei ole pystynyt ajatella sitä tekstiä kirjoittaessa tai toimittaessa, että silloin vasta tavallaan avautuu uusia näkökulmia tähän aiheeseen ja ilmiöön, mitä teksti käsittelee. Tuossahan kuulostaa siltä, että editorin
rooliin sisältyy aika paljon valtaa, mikä ei automaattisesti näy mihinkään, mutta esimerkiksi julkisen keskustelun vaikuttavana tekijänä tai sen ohjaajana, niin editorilla voi olla tällainen näkymätönkin rooli. No kyllä, ehdottomasti tietenkin siinä, että päätetään, että mikä on julkaisemisen arvoista ja pidetään huoli siitä, että mikä julkaistaan, niin täyttää tietyt laatukriteerit ja pätevyyskriteerit. Mutta ehkä mä ajattelen myöskin sitä sillä tavalla, että on editorin tehtävä myös tunnistaa, että ikään kuin eri lähtökohdista tulevia tekstejä ja erilaisista taustoista kirjoittavien ihmisten tekstejä julkaistaan, jotta päästetään niitä tekstejä ja ajatuksia sitten siihen julkiseen keskusteluun puntaroitavaksi, että ikään kuin koitetaan laventaa niitä perspektiivejä, mitä yksittäiset jutut voi avata, eikä sitten liikaa käyttää sitä editoriaalista valtaa siihen, että kavennetaan sitä mistä puhutaan. Mikä on sinnikkyyden salaisuus? Sä olet tehnyt Niin, että näen -lehteä päätoimittajana 13 vuotta ja osan siitä nyt sitten vastaavana päätoimittajana. Mikä motivoi näin pitkään putkeen? No lyhyesti sanottuna toimituskunta, muut ihmiset, jotka sitä tekee yhdessä mun kanssa sitä lehteä, että meillä Niin, että näin -lehdessä on vielä harvinaisen laaja 20-henkinen toimituskunta, jossa on paljon jatkuvuutta muutenkin, että meillä on mukana siinä porukassa ihmisiä, jotka on tehnyt sitä ihan lehden perustamisesta asti yli 30 vuotta ja sitten koko ajan tulee semmoista orgaanista uusiutumista siihen meidän toimituskuntaan, että otetaan mukaan uusia tekijöitä ja koulutetaan heitä sitten uusiin vastuutehtäviin, niin siinä on joku yhdistelmä sitä jatkuvuutta ja sitten tällaista hallittua pitkäjänteistä uudistamista, joka pitää yhtä aikaa sen tekemisen mielekkäänä, että sitten tuo uutta virtaa siihen hommaan. Että kyllä se on varmaan se ihan keskeinen syy, miksi itse olen jaksanut sitä ihan päätoimittajan roolissakin pitkään tehdä. Ja tietenkin näin niin kuin yleisempinä periaatteina, niin kotimaisilla kielillä julkaistun tieteen arvostuksen kohottaminen ja sen huolen pitäminen, että suomeksi käydään julkista tieteellistä ja kulttuurista yhteiskunnallista keskustelua, niin kyllähän ne on ihan tämmöisiä kantavia tavallaan tämmöisiä ehkä ihanteita tai periaatteita siellä sitten tekemisen taustalla. Onko sitten niin, että näin -lehdessä ei ole kuitenkaan yhtään päätoimista palkattua editoria, vaan että teette kaikki myös jotain muuta? Kyllä juuri näin, että me tehdään muiden töittemme ohessa tätä päätoimittajan roolia ja meillä on ollut nyt siinäkin aikana, kun itse olen ollut päätoimittajana, niin ollut tämmöinen laajempi päätoimituskunta, jossa sitten on välissä aina vaihtunut päätoimittajat, me vähän vuorovedon sitten tehdään numeroita ja toimitetaan lehteä, että kaikilla jää sitten aikaa tehdä muutakin siinä ohessa ja lehti pysyy monipuolisena, kun sitä ei kukaan yksittäinen henkilö sitten kaikkea ohjaa ja kontrolloi. Tuossa on jonkin verran kontrastia siihen, mitä aika monissa seurojen kustantamissa lehdissä tapahtuu ja Niin, että näin -lehtihän on myös seuran kustantama, eurooppalaisen filosofian seuran kustantama lehti. Varsinkin seuralehdissä editorit vaihtuu nopeasti ja usein kerralla, että siinä saattaa olla tällaisia alueellisia seuraperinteisiin liittyviä syitä, joissa toimittajuutta kierrätetään. Ja toisaalta sitten se, että työ on aika vaativaa ja kuluttavaa ja pitää näinä aikapaineiden aikoina, niin jaksaminen saattaa olla koitoksilla ja siihen liittyy suuria vastuita. Niin mitä sä ajattelet, että siitä, miten sä olet vetänyt Niin, että näin -lehteä, niin voisi niin kuin nostaa hyvinä käytäntöinä esille, että sitä jatkuvuutta voitaisiin parantaa myös näissä lyhyemmän kierron lehdissä? No ensinnäkin voisi sanoa, että silloin kun itse tulin lehteen 2010, niin koin saaneen erittäin hyvän perehdytyksen sen hetkisiltä toimituskunnalta, toimittajilta, että käytännössä se oli tällainen toimittaja- ja kirjoittajakoulu, mihin itse tuli alun perin sisään ja sitä samaa perinnettä on koettanut tietenkin itse siirtää eteenpäin. Ja sitten siinä on paljon tällaista kollegiaalisuutta, että tehdään paljon asioita yhdessä, puntaroidaan asioita yhdessä, ettei kukaan jäisi yksin niiden velvollisuuksien ja vastuiden kanssa. Ja sitten tällainen, voisi sanoa, no meilläkin on 20-henkinen toimituskunta, että se työ jakautuu tarpeeksi monille ja kuormaa voidaan tarpeen mukaan jakaa, niin se on mun kokemuksen mukaan ollut kyllä sitten
ihan varmasti ratkaiseva tekijä siihen, että meillä tosi monet on jaksanut pitkään toimia siinä toimituskunnassa, että me ollaan koetettu välttää sellaista katkoksellisuutta, mikä helposti tulee, jos päätoimittajat vaihtuu yhtä aikaa tai toimituskunta uudistuu kokonaisvaltaisemmin yhtä aikaa, jolloin sitten helposti paljon sellaisia toimivia käytäntöjä tai hiljaista tietoa katoaa siinä siirtymässä. Että me ollaan enemmän sitten painotettu sitä, että pikkuhiljaa otetaan uusia ihmisiä mukaan toimintaan ja ne siinä tekemällä juurtuu siihen toimituskuntaan, jolloin sitten sinne ihmiset mieluusti jäävätkin. Ja tähän loppuun minulla on ilo vielä luovuttaa sinulle Suomen tiedekustantajien liiton kunniakirja, joka on laitettu valmiiksi raameihin vuoden tiedeeditori Jaakko Belt. Onneksi olkoon. Kukat seuraavat perässä, niin kuin ollaan sovittu. Lämmin kiitos. Tämä kyllä tuntuu hyvältä tämän tunnustuksen saaminen, mutta eihän tämä tietenkään ole pelkästään mulle itselleni tämä palkinto, vaan koko toimituskunnalle ja meidän vakioavustajille ja taiteilijoille ja muille, jotka osallistuu tämän lehden tekoon ja pitää huolen siitä, että lehti 4 kertaa vuodessa valmistuu, että lehteä ei kukaan tee yksin ja omistetaan tämä nyt kaikille muille lehden toimintaa pyörittäville sitten tämä tunnustus. Kiitos paljon. Ja palkintoperusteet kokonaisuudessaan löytyvät Suomen tiedekustantajien liiton verkkosivuilta sekä tiedotteet että palkinnot osioista.